Ai, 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 kebu hommi. Tällä kertaa, tai siis tämme helmikuun kepapit on nyt tässä näin, ja paikasta nimeltä Meridian tai Meridian tai joku vastaava, never heard, mulle vaan suositeltiin sitä, niin oli pakko kokeilla, ja ei kai siinä pitemmittä puheita lähdetään testailemaan. Nyt on, sanotaan, että paino on parempi kuin viimeksi, ehdottomasti. Hinta näille on 120 euroa, eli tämä on 50 senttiä kalliimpi kuin se edellinen pläjäytys. Ei tämä nyt valtavan paljon isompi ole kuin se edellinen, mutta on tämä nyt kuitenkin. Ja on tässä painoa aivan toisella tavalla. On, ihan ehdottomasti. Se on huono, kun ei ole vaakaa. Tai on vaaka, mutta siinä on pattereita, niin ei pysty näin nyt punnitsemaan, mutta vedetään tälleen käsikopelolla. Mutta joo, paino on hyvä. Sitten otetaan tämä kaveri esiin täältä. Otetaan pikku tastingit ja katsotaan, onko tuolla lihaa sisällä. Huoleen ja lämmin ainakin. Vähän kesti tuleviin, mutta se on niin vakava. Liha on aivan toisella tavalla kuin edellisellä kerralla. Heti ekalla haukulla tuli soosit ja lihat ja syvemmin, erittäin hyvä. Kattokaa nyt, ja kauttaaltaan lihaa ja aivan huippu. Ei uskalla ihan täysin antaa, koska voi tulla vielä parempiin. Mutta ollaan ihan hyvä maku. Kyllä tuolle pitää nelonen antaa. Ehdottomasti. Hyvä on. Ja sit katsotaan, purkistetaan tää Iskender-kepappi. Minkä näköinen köryläs. No, tää ei painoo. Tuntuu aika kevyempi se asia, mutta katsotaan, mitä se on hyvä. Tuoksu on ihan jumalattoman hyvä. Joo. Ei ehkä ihan niin nätin näköinen kuin edellisellä kerralla. Mutta katsotaan, minkäs verran täällä on tätä lihaa. Missähän täällä on kaikki kastit? Tää ei oo kyllä, täytyy sanoa, että ei oo hirveen houkutteleva tälleen. Katsotaan. Tässä nyt lihaa, ihan ok määrä lihaa. Täällä onkin nää kaikki soosit täällä. No ei oo, vähän on luontaantua tämän näköinen, kyllä ihan rehellisiä jos ollaan. Tää on vähän toistaan bioroskiksesta kaivettu. No maistetaan. En tiedä, että on. Tää on kuin jotain raijuustoa tää jogurtti. Jaa, mitä hemmettiä. Tää on tämmöstä yhtä möykkyä. Ei vittu. Tää on ihan niinku tää ois tehty valmiiksi ja pantu jääkaappiin ja vähän lämmitetty kun tilattu. Tää on ihan selkeesti niinku seissy jossain jääkaapissa tai jossain. Ei,
tää ei oo kyllä hyvä. Ei oo hyvä. Eikä maistu millekään. Tää on kyllä ihan paskaa. Tää on niin syvät sieltä itestään kuolla ja voi ei vittu, kattokaa nyt noita NS-jugurtit ja muut tommoset, hyi helvetti. Tommos kökkärettä ja salaatti on aivan mitään sanomaton, siis aivan. No, täytyy nää lihat sit syödä ja lihakin on vähän luotaantunut, vaan jotenkin tossa näytti paremmalta, mutta joo, no ei auta itkeä. Tää oli kyllä floppi tää Iskenderi eteen. Ei saatana. Tää on ykkösen homma. Ei mitään. Laapotin kebabimaistelut oli taas sinä. Kiitos ja kumarrus. Moro.